tuli hyvin hikipintää. Tosi hauskalla tavalla. Ja naurettiin paljon. Oli tosi kiva kokeilla futista. Oon pelannut lasten kanssa, jotka on molemmat innokkaita pelaajia. Ja nyt äitikin tuli tänne kentälle kokeilemaan. Miltä susta tuntui? Tosi kivalta. Siellä lasten pelejä katsois kentän laidalla aina semmonen hinku, että mä haluaisin itsekin taas pelata.